Fire. Será que é isso? Será que é isso? Missä isi? No kotona sitä ihan, älä mene ihan viereen. Se voi olla... Totta, missä isi? Ei kannata mennä sinne ihan viereen. Totta, missä isi? Kuidottavaksi. Milla ei. Sitten me lähdetään pois, jos sä et osaa käyttää. Mä haluan käyttää. Sä haluat. Totta, missä isi? Ei se nyt sano isiä, kun niin. Pitäis sanoa. Niin. Missä isi?